No Jyrki tässä, moi. Mä ajattelin vaan piipahtaa kertomaan, että kaikki on hyvin ja mä olen hengissä. Ja tässä on ollut vaan kaiken näköistä muuttujaa, että ei ole ehtinyt tekemään videota. Ja ideoita on ollut, mitä olisi pitänyt kertoa, mutta mä oon jo ehtinyt unohtaa 2/3, koska ne aina pitäisi laittaa videolle heti, kun ne tulee, tai ainakin muistiin ne asiat. Mutta nyt on tosissaan ollut vähän sekalaista hommaa. Kiitos kaikille synttärionnittelijoille. 5. päivä tammikuuta oli mun synttärit. Olen jo vanha gubbe, niin kuin kuvasta näkyy. Nyt mulla ei oikein ajatus toimi. Yöt on ollut vähän kummallisia. Eilen mä en saanut millään unta. Mä valvoin ainakin johonkin tuonne 3, ehkä 4 asti. Väsytti ihan sikana, mutta ei vaan tullut unta. Ja muutenkin öisin toi, sanotaanko näin, että nämä mun valmentajat, jotka säätelee mun energioita ja avaa kanavia ja niin poispäin, niin ne on ollut nyt aika aktiivisia viime aikoina. Että ei ole montaakaan yötä ja tuossa on niin sanotusti rauhassa nukahtaa ja rauhassa nukkua, vaan on ollut enemmän tai vähemmän levotonta. Ja nyt mä oon ihan silmät ristissä tänään. Sori vaan. Selvästi tämän vuoden puolelle, kun tultiin, niin energiat on vaihtunut paljon kevyempiin ja asiat ikään kuin loksahtelee vaan kohdalleen. Asiat soljuu, rullaa omalla painollaan, kun viime vuoden puolella kaikki oli semmoista puskemista ja tuntui, että tuli jatkuvasti kapulot rattaisiin ja firmassa oli tosi kuiva toi viime joulukuu tai viime syksy ylipäätään, tai koko vuosi. Mutta erityisesti loppusyksy oli tosi hiljasta. Ja nyt heti tammikuun puolella niin tuntuu, että tämä hommahan niin kuin taas alkaa rullaamaan. Siinäkin mielessä hyvä juttu. Tuossa kun mä kävin yksi päivä taas metsäkävelyllä ja Lempikalliolla sitten taas kytkeydyin tähän kollektiivitietoisuuskenttä ja kysyin, että olisiko siellä jotain kerrottavaa, niin se tuli vaan tämmöinen, että kohta voidaan jakaa ihmiset heränneisiin ja levänneisiin. Kuuliko mä nyt oikein, että mikä juttu tämä on, mutta sitten kun mä lähdin siitä kävelemään, niin nämä yleensä aukeaa intuitiolla nämä asiat mulle. Niin tässä oikeastaan nousi tällä tavalla, että kun viime vuonna vielä, tai aika pitkäänkin tässä, on ihmiset voinut jakaa heränneisiin ja nukkuviin. Eli me, jotka tiedetään, jotka ollaan herätty siihen, että mitä tämä maailmassa oikeasti tapahtuu, niin me ollaan oltu aika yksin tämän asiamme kanssa. Suurin osa ihmisistä on ihan nukuksissa, autuaan tietämättömiä, mitä maailmassa oikeasti tapahtuu. Niin nyt tämä 2022 on se vuosi, kun nämä suuret massat, jotka on vaan uinunut, niin he tulee heräämään. Ja kun he on ollut autuaan tietämättömiä, niin heillä on vielä kaikki voimat tallella. Kun taas me, jotka ollaan oltu hereillä jo pidemmän aikaa, niin me ollaan oltu jo vähän niin kuin, tai ollaan, minä olen ainakin aika uupunut jo. Moni on ollut suorastaan lyömässä hanskoja tiskiä muuttamassa muualle tai jotakin. Ihmiset muuttaa maalle, jotkut harkitsee toiseen maahanmuuttoa ja niin poispäin. Mutta kaiken kaikkiaan tämmöiset pioneerit alkaa olla aika väsyneitä ja tähän hommaan. Eli mä muistan armeijassa, kun hiihdettiin umpihankeen, niin sillä vetäjällä, sillä ensimmäisellä 2-3, niin on aika raskasta se ladun avaaminen. Muilla, jotka tulee perässä, on sitten helpompaa. Niin tässä on vähän just tämmöinen vastaava efekti ollut meillä, jotka ollaan oltu. Tuntuu, että me ollaan oltu aivan yksin ajatuksinemme ja ollaan aika uupuneita. Mutta nyt astuu tämmöinen uusi joukko tänä vuonna, jotka herää ehkä aika rytinällä. Ja he on näitä levänneitä. He eivät ole kuluttaneet voimiaan vielä. Ja se voi myöskin
siinä voi tapahtua kaikenlaista. Eli mulle nousi näin, että sen takia näitä asioita ei voi kaataa kerralla niskaan mistään. Totuutta ei voi tuoda niin kuin isona kulauksina nyt mistään valtamedioista. Koska se saattaa olla, että yhteiskunta pysähtyy siihen. Tai ihmiset ottaa oikeuden omiin käsiinsä. Tai jotain muuta vakavaa, kun ne oikein hurjistuu. Ja sen takia näitä asioita pitää tuoda tipoittain, asteittain, niin että yhteiskuntarauha säilyy. Näin mä sen näen. Et vaikka mä ainakin haluaisin, että ei muuta kuin kaikki vaan kerralla leväytetään tuohon pöydälle tarkasteltavaksi. Lapsikaupasta adrenokromiin ja takaisin. Niin ei se näin tule menemään. Eli mä näkisin niin, että porukkaa tulee vaan vaihtumaan ja siinä on yleensä sitten joku parempi tai sitten vähän köykäisempi selitys, miksi joku astuu sivuun ja toinen tulee tilalle. Mutta kyse on tästä, että nämä vaihdokset tehdään silleen huomaamatta. Eli, ja sitähän on ollutkin nyt, yritysjohtajia on astunut syrjään ympäri maailman isojen suuryritysten johtajia. Ja nyt seuraavaksi tulee olemaan, samaa tulee olemaan pankkimaailmassa. Politiikassa. Ja sitten tulee näissä eri oikeusasteissa, tuomioistuimessa tulee myöskin siirtymään porukkaa sivuun ja uutta tilalle. Se tehdään tälleen vähän huomaamattomammin tämä homma. Mutta nyt tämä ei ole mikään mun oma ennustus. Mä en ennustanut mitään. Mutta kun mä oon tässä vähän seurannut muita, sanotaan suomalaisia, vaikka Anne Lindell tai Sini Sieppi tai Pirkko Stolt, nyt tulee ensimmäisenä mieleen tässä. Ja kaikki on aika lailla sitä mieltä, että 2022 on se vuosi, kun nämä agendoja ajavat tahot ja heidän kätyrinsä ja lakejansa saavat kenkää. Tälleen niin kuin mutkia suoristaen sanottuna, yksinkertaistettuna. Tämä on se vuosi. Ja se ei välttämättä ole aina kaunista katsottavaa eikä kuultavaa. Mutta tämä on se vuosi. Ja tuntuu olevan semmoinen konsensus kaikilla, että tammikuun puoliväliin, nämä kaksi tammikuun ekaa, kaksi täyttä viikkoa on vielä semmoista, että mennään vähän niin kuin vielä viime vuoden systeemissä, että tapahtuu pinnan alla, mutta ei mitään semmoista järisyttävää ei oikein tule näkyville. Mutta sitten tammikuun puolesta välistä lähtien alkaa tapahtua asioita sitten näkyvämmin, sanotaanko näin. Näkyvämmin. Tammikuun puolesta välistä. Ja sitten ehkä huipennus tulee joskus tuossa pääsiäisen tienoilla. Sitten on myös puhuttu, muistaakseni tämä brittiläinen Louis Jones, jota mä seuraan, näkijä, joka on paljonkin osuvasti ennustanut asioita, tai ennustanut, mutta siis nähnyt. Tosin hänkin sanoi, että aina aikalinjoja on useita, että nämä on aina todennäköisyyksiä, mutta että tämä ja tämä näyttää nyt todennäköiseltä tässä vaiheessa, ja ne on aika lailla osunut oikeaan. Niin hän näki, että on ehkä tulossa joku tämmöinen kyberhyökkäys tässä talvella vielä. Eli voi olla, että pimenee matkaviestimet esimerkiksi hetkeksi, tai netti pimenee, tai jopa sähköt pimenee, mutta että nämä on tilapäisiä, hetkellisiä juttuja. Mutta semmoiseen on ehkä syytä ainakin henkisesti varautua. Ja sehän tarkoittaa vaan, että asiat vihdoin etenee.
semmoista tietoa on ollut nyt, että nyt tältä Deep Stateiltä, Kabalilta, niiltä on nyt rahat loppu. Ja sen takia esimerkiksi tämä Davosin joka talvinen kokous, missä tämä maailman talousfoorumi, eliitti kokoontuu, niin se on peruttu. Heillä ei ole enää rahaa, millä he ajaisi näitä agendoja. Ja ilmeisesti nyt joulukuun lopussa, joulukuun viimeinen päivä USA:ssa Washington DC, joka on siis, ei ole osa Amerikan Yhdysvaltoja, vaikka on sen pääkaupunki. Se on itsehallintoalue. Se on konkurssissa, niiltä on rahat loppu. Vatikaani, sama juttu. Ja Lontoon City, joka ei ole osa Lontoota, vaikka maantieteellisesti sijaitsee Lontoossa. Se on pankkimaailman keskus, mutta se ei ole brittihallituksen alainen. Sekin on konkurssissa. Asiat etenee. Ja moni oli pannut merkille, että tämä Lontoon Big Ben kello ei lyönytkään kello 12 uuden vuoden yönä, niin kuin sen kuuluisi tehdä, vaan se oli hiljaa. Eli jonkunnäköinen, monet tulkitsee sen jonkunnäköisenä merkkinä, että nyt tämä valta vaihtui. Katsotaan mitä tapahtuu, mutta hyvin mielenkiintoisia aikoja eletään ja tosissaan nyt varmaan tammikuun puoleen väliin asti on hiljasta, mutta sitten alkaa ehkä tullaan näkyvämpää toimintaa, mutta ollaan luottavaisin mielin ja seurataan tapahtumia ja näin. Mutta palataan taas, kun tulee enemmän jaettavaa ja oikein mukavaa kevättä. Moi moi!